No niin, moi vaan kaikki. Me ollaan täällä puhumassa hiukan Ylöjärven kaupungin talousarviokokouksesta ja paikalla on meidän hallitusryhmä, eli SDP-hallitusryhmä. Joo, moikka vaan. Moi moi. Morjens. No niin, mennään suoraan asiaan, eli Ylöjärven kaupungin talousarviokokous tosiaan, niin me käytiin tosi tiukka keskustelu siellä ja yksi asia nousi selvästi esiin, että me demarit ei leikata lapsilta ja nuorilta, eli koulutuksesta ja varhaiskasvatuksesta. Päinvastoin me onnistuttiin niihin panostaa. Joo, ja me saatiin läpi 150 000 euron lisäys päiväkotien ja koulujen tarvikemäärärahoihin. Se tarkoittaa parempia välineitä, toimivampaa arkea ja laadukkaampaa kasvatusta suoraan lapsille ja nuorille. Ja muun muassa puistoruokailu ja nepsyohjaajien panostaminen, se on huolehtimista lapsista, nuorista ja perheistä. Ja tuntuu hyvältä, että me saatiin tämä muutaman 1000 euron korvamerkitty raha just näihin lasten tulevaisuuteen ja sen turvaamiseen. Se ei voi olla tuhlaamista. Niin, ja kaiken ton hyvän lisäksi me saatiin vielä se ylimääräinen pieni korvamerkattu raha siihen välituntitarvikkeisiin. Pieni raha, 10 000, mutta sillä on valtava vaikutus välituntiaktiviteettiin nyt, kun kännykät on välitunneilta pois. Joo, ja kyllä nämä panostukset, näin niin kuin vaikka pieniä olivatkin, niin meni aika lailla oikeistopuolueella tunteisiin, ja he yritti tarjota tämmöistä synkkää kuvaa tästä Ylöjärven taloudesta, ja esittivät jopa 7 miljoonan henkilöstövähennyksiä. Tämä olisi tarkoittanut kymmeniä opettajia ja ohjaajia pois, ja onneksi valtuusto kuitenkin tämän sitten torjui. Joo, juuri noin niin kuin Joonas sanoi, ja mun mielestä se oli vastuutonta talouspolitiikkaa oikeistolta. Todellisuus on kuitenkin se, että ilman niitä veronkorotuksia, niin Ylöjärvi olisi tehnyt vuosien ajan niin 3-5 miljoonan euron alijäämää joka vuosi, ja tämähän olisi ollut ihan kestämätön tilanne. Ja juuri näitä leikkauksia, mitä tuossa Joonaskin sitten sanoi, niin meidän olisi ollut pakko tehdä. Eli vähentää henkilöstöä ja tehdä radikaaleja palveluverkkoheikennyksiä jälleen kerran. Joo, ja kyllä se tosiasia on, että tämä veroratkaisu on maltillinen ja hyvästi etupainotteinen, ja se turvaa nyt kyllä tämän Ylöjärven talouden pitkälle tulevaisuuteen ja mahdollistaa sen, että nämä panostukset varhaiskasvatukseen ja koulutukseen voi jatkua edelleen. Kyllä, ja ilman tätä veronkorotusta todellakin olisimme ajautuneet miinusmerkkisiin talousvuosiin useampana vuonna ja sitten joutuneet sitten mahdollisesti vielä todella kipeisiin ratkaisuihin. Ainoa mahdollisuus taata hyvinvointia meidän asukkaille. Tosi harmillista, että meidän osa päättäjistä reagoi tähän meidän demokraattiseen päätökseen, joka äänestyksellä tehtiin, niin syyttelyllä ja sormella osoittelulla. Onneksi me demarit ei tällaista politiikkaa tehdä. Me tehdään faktapohjalta, luotetaan tosiasioihin, ei tunteella. Joo, ja kyllä tässä jäi meiltäkin jotain puuttumaan. Olisi mekin haluttu turvata esimerkiksi erityistä tukea saaville lapsille, ohjaajat kouluihin, ja se kokonaan olisi jääty ilman leikkauksia siinä tapauksessa, mutta nyt mennään tämän enemmistön päätöksillä, ja se tärkeintä tässä on kuitenkin se, että koulutuksesta ja varhaiskasvatuksesta ei leikattu ja arkeen saatiin merkittäviä parannuksia. Mä olen loppujen lopuksi hyvin tyytyväinen tähän, mitä saatiin. Paremminkin olisi voinut mennä, mutta ollaan tyytyväisiä tähän. Valitettavasti jouduttiin tekemään kipeä päätös veronkorotuksista, mutta sillä takaamme tulevaisuuden. Eikö se ole näin? Just näin. Kyllä.